Joo. Joo, se on Veeti Rainmakerilta, moro. Mitä? Minkälainen työtilanne sulla on? Tämä oli loistavaa, että löytyi tuon vuoden työttömyyden jälkeen löytyi tämmöinen duuni ja tosiaan entisen esimiehen kautta löysin, kun keksin hänen ottaa yhteyttä ja hän suositteli tätä paikkaa mulle ja no kyllähän se tuntui mahtavalta ja tuntuu edelleen mahtavalta ja aina vaan paranee, että nyt pääsit tähän hommaan sisään kunnolla. Tästähän saa ihan hyvin tienaa siihen nähdä, että miten paljon tämä mua stressaa, että stressi on aika vähän ja musiikkia on tullut harrastettua. Eli mähän soitan ja olen koko ikäni soittanut, että mä oon kitaristi ja basisti ja on ollut kaiken maailman bändiviritystä ja nyt on enemmän ehkä semmoista jomitteluviritystä, että musiikkihommia, niihin tulee taas ehkä ruvettua käyttämään rahaa sitten, kun on taas sitä rahaa enemmän ja niinhän sitä menee, jos sitä haluaa laittaa.